rennasta takaspäin. Koska? Joo, sitten se lähti. Se kesti se oli noin 2 estettä, kun se oli mutta sitten se lähti tappelemaan. Se oli niin kuin se rupesi paukkautua siitä, että se on kiva. Mutta se, että se oli varsinkin tässä, niin kun sä menet tähän kierrokseen, se on tosi vahvasti sun kädessä. Eli kumpi on sun amikäsi? Mun käsi on oikea. Okei, koska se on tää oikea puoli, niin se on tosi vahvasti kiinni. Yritä opettaa sitä tosi vahvasti kiinni, että sulla on niin käsi tahansa voi palkata. Koska vasemmalla se oli ihan nätisti.